Hei, olen Kirsi Mokki. Noin 3 viikkoa sitten, eli joulukuun 7. päivä, perustin ensimmäisen blogini valmiina verkkoon. Ja siitä innostuneena lähdin tekemään tätä uutta blogia, joka kertoo videon arkipäivästä. Eli videohan on tänä päivänä arkipäivää ja siinä mainitsin hissipuheista ja nyt mä lähdin harjoittelemaan sitten hissipuhetta. Ja mun hissipuhe lähtee näin. Hei, olen Kirsi Mokki. Olen energinen myynnin ja asiakaspalvelun ammattilainen. Noin yli 10 vuotta olen tehnyt myynnin ja asiakaspalvelun tehtäviä ja ilolla ja positiivisella asenteella on ihana toimia ihmisten kanssa ja saada paljon hyvää aikaiseksi. Ja se, mikä innostaa mua kaikkein eniten tässä myynnin ja asiakaspalvelun työssä ja yleensäkin ihmisten kanssa tekemisissä, on yhdessä löytää ongelmaan ratkaisu. Se ei aina ole helppoa ja se ei tule nopeasti, mutta sitten kun se tulee, tai yleensä kun se löytää sen ratkaisun, niin se on ihan mieletön fiilis, mikä siitä lähtee ja energia ja kiitollisuus, mikä lähtee niin kuin virtaamaan, kun se on ratkaistu yhdessä se ongelma. Ja sitten sitä asiaa hyvä lähtee kehittämään eteenpäin ja saada uusia aikaiseksi. Tykkään aloittaa paljon uusia tehtäviä ja lähden innolla aina mukaan niihin, kun löydän jonkun oikein hyvän tehtävän, niin lähden siihen innolla 100% mukaan. Ja tämä onkin asia, mitä mä olen lähtenyt kehittämään itsessäni ja haluan tulla tekemään lisää tulevaisuudessa. Eli pysyn mukana linjoilla, niin katsotaan mitä vuosi 2015 tuo tullessaan. Käy tilaamassa blogi sivuiltani ja pysy matkassa. Oikein mukavaa alkavaa vuotta 2015. Heidon!